5, 4, 3, 2, 1. Aja! Sanottiin aikaiseen. Joo, mulla katsoi kellosta ja sit mä älysin, että vittu kun on valot on eri. Toivottavasti ei tullut varas lähtö. Oikein täys miinus 7 ja hae vasen loiva yli 100. Vasen loiva 200 suoraksi. Hae oikein täys miinus yli 100. Vasen loiva yli 3 ja oikein helppo 150. Nypyltä oikein loiva usko 7. Ja vasen loiva pitkä 100 ylös. Ja jarru, nyppy, jatkuu, risteys vasen, nopee 100. Nyt meni hyvin, jees, hanaa. Vasen loiva 150 suoraksi. Vasen loiva 300 suoraksi raaka. Nyppy täys jatkuu, vasen helppo 5. Ja hae oikein eri 200. Oikein helppo 5. Ja huomio, vasen nopee pitkä, tilaa 100. Vasen loiva 5. Oikein täys miinus piru pitkä 7. Vasen täys miinus 3. Ja vasen helppo 100. Hanaa. Oikein helppo 7. Oikein eri 100 suoraksi raaka. Nypyltä oikein loiva jatkuu, vasen helppo piru pitkä. Oikein loiva jatkuu, vasen eri 3. Oikein loiva yli 5 suoraksi. Vasen loiva 5. Ja oikein eri pitkä 7. Vasen loiva 7. Ja hae risteys oikee, nopee 100. Vasen loiva 7. Otahan vittu, missäs mä tipuin. Oikee loiva 100 mutaa. Vasen loiva 7. Vasen loiva 5. Ja jarru, pitkä nyppy, jatkuu, risteys oikein, nopee 100. Vasen helppo 7. Oikein eri miinus, jatkuu, nyppy täys, 150 suoraksi. Oikein helppo pitkä 100. Vasen eri 100. Oikein loiva jatkuu, vasen loiva yli 5. Oikein täys miinus 150. Suoraksi. Päässä oikein eri 3 ja oikein loiva 100. Nypyltä vasen eri miinus 150 suoraksi. Siellä on Pemarjälet pellossa. Vasen loiva 5. Oikein helppo piru pitkä 5. Nypyltä oikein loiva 7. Ja hae vasen eri miinus 100. Oikein helppo 7. Vasen loiva 200.
Perkeleesti siitä saa aikaa pois lyhyeltä pätkältä. 4.53. Ai sai pois vielä. Ohoi, aika kiva. No oli vetämistä. Oi. Toi on vetämistä, toi.